Naapurilla oli semmoinen kissa. Oli oranssi kaulapanta ja oli silloin kun mä olin vielä, olin vasta 8 vuotta, kun näin kun se kissa juosi auton alle ja äiti huusi mulle, että älä Sinikka juokse sinne, sieltä tulee auto. Ja sitten mulla meni tää jalka. Kun se mun jalka meni, niin mä näin semmosen kauniin valon. Se oli ompelukoneen ääni, oli siellä toisessa päässä. Sitten mä mietin, että mä oon nähnyt valon vielä joskus uudestaan ja mä kuulin, että täällä on kaikkea kameroita ja lamppuja ja ihmisiä ja mikrofoneja ja kokaiinia. Ja täällä oli niitä kaikennäköisiä asioita. Mitä teitä ei tänne tuloa? Meillä oli perhosia hirveästi. Ihan hirveästi, kun mä olin lapsi. Niitä oli kaikkialla. Kun meillä on kotona semmoinen matto, mikä haisee ja poliisi kävi siellä tänään aamulla, niin se ei, mä en varmaan voi kotiin oikein nyt mennä. Siellä on se yksi. Mä voin nyt mennä kotiin.